ajattelin, että tolla autolla tullaan hakee kotoa. Niin. Kato. Olkaa hyvä. Start. Okei. Ohohoho. Täällä on joku Run for Anal. Eli juokset mun perseeseen. Juostaan pirsteeseen. Olette nyt sen verran mutta järkänneet meille hienoja tapahtumia, että ajateltiin antaa teillekin vähän sitä samaa fiilistä, josta me ollaan päästy nauttimaan. Pääsette hieman vähemmällä, voi kiitos. Tai jos pääset. Vippuvaa ja kuljetuspäällikkö matkassa, mutta totta kai saa ottaa itsekin kuvia ja videoita. Ruokailu voitte suorittaa kun siltä tuntuu ja autossa on mukana juomaa ja pientä napasteltavaa. Muistakaa, että teitä odotetaan tehtäville ja mallissa yhteen olkaa. Joo. Hei, kiitos. Olkaa ne hyvä. Minun jees. Sitten periaatteessa auto on noussut. Joo. Yes. Vanha kunnon Porvoo. Suuntaatte Jussin jättikirppikselle. Saatte kumpikin 20 € rahaa. Kumpikin keksii tässä kohtaa itselleen teema-asu ja pukee sen päälle ja paras palkitaan. Vittu, jes! Mulla on ollut missio, että mä en ikinä eläessäni käy Tykkimäellä. Mä oon käynyt moottoriradalla, mutta en Tykkimäellä. Ja te pilasitte nyt tän multa. Jännittää, Joksalan perillä. Tää on kiinni. Vittu, tää on kiinni. Etteikö se ton verran taas on käyttää Googlea? Taas tää oli tää juttu, että juksataan Jaskaa, mennään Tykkimäelle. No nyt sotken Tässä on bussipysäkki, eli me jatketaan. Kyllä mä sanoin, että paljon mä oon teille pahaa tehnyt, mutta mä voin sanoa, että pahaa ei lopu. Tervetuloa Savoa. Vuorenmaahan, vuorenmaalaiset. Niin. Tämän paikan nimi on kyllä Narnia. Niin, ei tää on Vuorenmaa. Ei, tää on Karkeamaa ja Narnia. Kyllä. Pistetään Täällä tapahtuu ihmeellisiä asioita. Hyvä. Kuulostaa lupaavalta. Hyvä, kyllä. Niin meilläkin matkalla. Niin, mä joo, onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Onneksi on hirveän hyvä, että sä oot siirtynyt tähän terveellisempään versioon. Joo, kato, täytyy vähän kuitenkin ajatella. Me vedettiin, Nikke tarjosi tuossa Marinin pirit pintaan tuossa matkalla ja vedettiin, niin tultiin vauhdilla. Olisi nyt ensimmäinen tehtävä, että Jaska on ravihevonen ja sinä ohjastat. Okei. Tää ei oo meidän keksi. Tosi. Tää ei oo nyt virallinen rasti, mutta
lähdette risteilylle. Yes. Hei ihan oikeesti, ettekö te keksi mitään muuta kuin ottakaa kuva siellä, ottakaa. Tää kun Kambaaliin menis. Ota vihiksen ja... Yhteinen paperi. Onks pakko? Se ei oo kokkareina. Ei vittu, ihan oikein. Äijäkin on ollut pakko saada monenmoista. Se on herkkuleipä vittu. Niin. Atte se on loput. Välissä. Tämä on hyvä.